Minä olen käyttänyt sanaa, että minulla oli tuuria. Mutta muistan hyvin viimeisen vastaiskun, jonka jouduin tekemään Kollaalla 10. päivä maaliskuuta 40. Sain rippeet noin 15 miestä. 4 meitä tuli pois siitä vastaiskusta. Kyllä, se todella teurastusta oli puolin ja toisin. Ja rauhantekohan meidät siellä loppujen lopuksi pelasti, sen on myöntänyt, tai sen me myönnämme. Minun viimeisiä tehtäviä oli siellä pomppia kuopasta kuoppaan, kun olemme varsinaiselta Punaisen talon mäeltä menneet sinne Ulismaisiin. Minun ainoa tehtäväni oli pitää miehiä hereillä. Ne olivat niin väsyneet, pomppimalla kuopasta kuoppaan ja pikakiverillä saattoi kaveri ampua toisen olkapäältä ja toinen nukkuu. Voit arvata, miten poikkinaisia Kollaan miehetkin olivat. Laine, tules käymään. Lähdette tiedustelemaan tuon suon länsipuolelle ja tarkistatte, ettei ryssä ole vaihtanut asemia sekä millaista kalustoa heillä on. Selvä. Herättäkää ryhmänjohtaja Mäkelä. Lähdette välittömästi. Hyvä. Aamulla voi tulla tukalle paikan. Herää. Herää! Vai onko se jäätynyt siihen paikkaan? Mitä? En mie nukkunut. Pitäisi kai lähteä haistelemaan ryssien asemia. Tai jos hän siellä edes enää olt. Jaa. Veikko! Kirjonen. Huikoo. Kyllä siellä syömäti pärjäät vaikka viikonkin. Koitetaan nyt vaan olla jäätymättä hengiltä. Jäähän tähän. Mitä siellä on? Ryssähän se siellä. Eiköhän me voida palata takaisin. Iivana on siellä ihan täysissä voimissaan.
odotin. Laita sulu. Kyllä. Kiitoksia. Aamun jatkoja. Iltaa, herra majuri. Jaakkolan Tauno. Ja vielä tolpilla. Kyllä, sama mies vähän eri tilanteessa. Mitä sisälles kuuluu? Päivä kerrallaan. Tehän olette meidän pataljoonan komentaja. Kyllä. Mutta kerro vaan, jos jotain tarvitsette. Kyllä minä tuttuja poikia suosin. Isäskin kanssa, kun vanhoja kavereita ollaan. Saitteko miehet kasaan? Kyllä. Miehillä vaan todella huonot varusteet. Osalla miehistä pelkät lyöt ja koko ajan. Niin no. Sisukkaat Suomen pojat kyllä kestävät. Toista se on ryssällä. Ai niin. Ilmoitan tämän nyt kaikille, että lomia voi nyt anoa asiallisella syyllä. Että jos on joku tarve päästä käymään kotona, niin jättäkää loma-anomuksenne komppanen esikuntaan. Menevät siellä sitten eteenpäin. Ei muuta tältä erää. Jatkakaa. Mikähän sellainenkin asiallinen syy on? Perhejuhla. Mutta ettehän työ nuoret pojat niin hepäälle mitä vielä ymmärrä. Mitkä perhejuhlat? No hää, teijaiset, ristiäiset, mitään, etä nyt oo. Silvissi. Linnoitustahan tuo tietää. No sitä vartenhan myötä tänne tultiinkin.
No niin, nuoremmat pojat, kantamaan. Mies palvo sivusta. Mikähän näissä on? Dynamiittia. Onkin täys tohina päällä. Sirpalle suojat on kaivettu kouluun ja kunnantalo eteen. Hyvähän se on valmistautu sielläkin. Jos nyt edes tulee mitään, minkä takkiin valmistautuu. Ja Kannaksel suojeluskuntalaiset on ollut työn touhussa ja kesäkuusta. Ossi, etkö sielläkin siellä ollut? No joo, mutta on se isämaallisuus muisti kuin suojeluskuntalaisissa. Kokkonen on naulannut ikkunansa umpeen. Onkohan punikilla mennyt luottoa omiin? Hän vaan haluu turvata omansa. Varmasti kaikki tekis samalla tavalla. Hei, kuinka siellä on voitu? Me ollaan täällä pidetty kotien turvaa öin ja päivin, läpi kuun, satoi tai paistoi. Heikoista vehkeistä huolimatta meillä on jo muodostunut yhteishenki ja tahto puolustaa kansaamme kaikelta vääryydeltä, mitä ryssä meille koskaan tahtookaan. Sijaintia en voi kertoa tiedustelijoiden takia, mitä täälläkin kuulemma jo liikkuu, mutta sen voin kertoa, että talvi tekee tuloaan. Pitää varoa, mitä suustaan päästää. Niin kuin laulussakin sanotaan, puoleista seistä saakka kuolhoon. Palaan pian kotiin. Sulo. Noni, tulkaa säkki kuvaan. Ikuistetaan tämä porukka. Ai perkele, siellä otti niitä vakoji. Teistähän meitä onkin koko syksy varoiteltu. Mitä siellä tuossa laukussa sä oot piilottelevilas? Onks sä Venäjä, että sinut tän lähettänyt? Mitä siellä mies oot täällä? Tuo ryssä pomppas pimeäs miu eteen. Me oltiin mukaan, kun ei tunnu sana antanut.
pakoon ja hyö saatana. Pyssyt ja kaikki. Kylmiä kommaria haistaa jo kaukaan. Pitäisikö herättää Vänskä? Ei myötäs mitään Vänskällä tehdä. Montus virjaa vaan. Mitä helvettiä te teette? Hää on vakoja. Puhuuko se suomea? Puhutteko suomea? Niet moni vai? Ei nyt kielet kohtaa. Kuljettakaa mies esikuntaan. Lainen lähtee Viitalalle kaveriksi. Selvä. Alahan nousta sit. No, tuonne. Mistähän tuokin tullut? Venäjä. Mistä siellä sit luuli? Vaan kyssyi. No niin, mennään. Niin siellä esikunnassa ketkään vielä hereilo. Mitä tää tupakki tauko? Jaha, no ketä te sitten olette? Sotamies Laine, herra evästiluutnantti. Ja te olette täällä? Minä olen todistajan täällä vaan. Jaha, vai niin? No, istukaa. Kertokaas, mitä tapahtui marraskuun 15. päivä aamuyöllä 3 ja 4 välissä. Miekkä räytti vakkoja. Juu. Hyppäs mettäs. Pimeäs miu eteen hei. Otin siitä paikasta mukaan, kun ei osannut tunnussanaa antaa. Sitten? No, siinä teltalla tovi juteltiin Vänskän kaa ja lähdettiin komppaniaan. Ammuitte kuitenkin häntä kohti. Totta, hitossa mie ammui. Hän yritti luikkiä pakoon, kun mie siinä Laineen kanssa sivussa pistettiin tupakiksi. Eihän mie kohti osunut. Pelottelin vaan. Ja maahan hämenki. Uhkasitte kuitenkin useampaan kertaa tappaa hänet. Leikkiähän mie. Eiköhän sitä paitsi mitään siitä ymmärtänyt. Herra evästiluutnantti, näin siinä vaan kävi. Vanki yritti pakoon eikä siinä olisi muu auttanut. Olisi juossut vielä Moskovaa ja kertonut kaiken meidän strategioista. No, tällaiset leikit saavat nyt sitten kuitenkin jäädä. Turha kai tästä mitä isompaa numeroa on tehdä. Unto saa päättää, mitä teidän kanssa tehdään. Minun puolestani tämä asia on tällä selvä. Poistuka. Ja Laine! Seuraavalla kerralla, kun se käsi nousee lippaan, niin lippa on siinä. Kyllä, herra evästiluutnantti. Mitä siellä pohittaa? Saisi tulla näihinkin harjoituksiin joku päätös. Kuukauden päivät vartottu jotain, mille ei loppua näy. Kyllä kai se kohta selkeä. Jotain se ryssä valmistelee. Me kuulin rajamiehet komppaniassa, että ryssä on viime päivin tuonut kalustoa lähemmän rajaa.
Noora on viimeisillään. Meillä syntyy tyttö jouluksi. Sekö on varmaa, että se on tyttö? Ei kai se mikään ikänä ole varmaa tässä maailmassa. Mut niin se kätilö ennusti. Niinhän pahoinvointeen perusteella. Sehän on sitten oikein jouluihme. Ryssä on purkanut hyökkäämättömyyssopimuksen. Nyt loppuu pojat leikki. Nytkö se sitten alkoi? Niin, ei tässä kannata panikoida. Eiköhän ne meidät tästä sitten johonkin suuntaan käske. Että koittakaa nukkua. Mihin siekään? Nukkaa happia. Täällä on jotenkin tunkkasta. Ryssä on kohta linnasta läpi. Missä Vänska on? Kiitos. Kyllä minä olen. Koko ryhmätille on annettu vetäytymismääräys Suojärven alueelta. Ryssä on onnistunut puskemaan meidän joukkoja vasemmalta sivustolta rajusti. Voi helvetti! Komentaja ei tahtoisi jättää Suojärven asemia, mutta minä sanon, että miesten kannalta nyt ei parasta totella esikunnan käskyä. Onko majuri kunnossa? Kyllä minä vain... Aloitamme vetäytymisen miesten levättyä. Loppu.
valmistaudutaan lähtöön Suvilahden pohjoispuolelle. Varmistetaan, että ne saa kylän evakoitua turvallisesti. Siellä on vissiin jotain siviilejä vielä. Onko ryssät siellä tulos, niin pohjoisesta? Voisi vaikka tullakin. No niin, liikkeelle! Tuoko on nyt sitä evakuointia. Pirtit ja kamat tulee vaan. Paikalliset suojeluskuntalaiset on määrätty sytyttämään omat kotikylänsä. Tulee. Ei tuolla enää siviilejä ole. Jos me tähän tahtiin vetäytään, niin saadaan kai polttaa omatkin kylämme. Ei se ole niin helppoa siirtää divisionallisia miehiä 100 kilometriä umpikorves. Ja sit vielä huolto sen perässä. Tässä tulee reilu 130 kilometriä kotiin. En tiedä. Kauhea nälkä. Kai se on huollon jo vienyt mennessä. Itäpuolella. Minkä tähden nuo tuon kylän polttaat? Ettei ryssä pääse lämpimikseen linnoittaa. Menen vielä kertomaan kuulovartijoille, että sieltä tulee vielä omia. Lähdetään sitten. Asento! Viikko on ollut jälleen pienen maamme lyhyen historian aikana poikkeuksellisen rankka. Itänaapurimme Neuvostoliitto on koittanut riistää sitä pientä maata, joka ei sille kuulu. Ei sitten minkään pykälän mukaan. Mutta me, koko katajainen kansa, on tarmokkaan neuvokkuuden ja päättävän rohkeuden ansiosta tehnyt urotöitä, jotka eivät tule vaipumaan koskaan unholaan. Ne sankarit, ne, jotka jo suursodan ensipäivinä ovat kaatuneet synnymaansa puolesta, ansaitsevat kunniakkaan lepopaikan vapaan ja kertakaikkisen kauniin Suomen povessa. Miehet, te mahdollistatte sen ja liehuavan siniristilipun maamme ylle, muistuttamassa siitä, mikä on isänmaamme hinta. Vapautemme sekä perheidemme elon puolesta haluan kertoa teille. Tuli mitä tuli, me kestämme sen. Tyynäyttä ja lujuutta, miehet. Lepo! Hyvää itsenäisyyspäivää. Sammoin siu. Vuosi sitten olikin vähän erilainen itsenäisyyspäivä. Akkunalistukaksi kynttilä. Se oli merkki rauhasta. Kuka oli jätiäänt, vaikka tämä olisi viimoinen? Kai me saadaan telttaankin pistää. Jos vaan hetkeksi. Hyvää itsenäisyyspäivää. Mitä? Hyökkääkö? No ei nyt ainakaan vielä. Oot siellä yhtään sinne kattonut? Ei minä oo.
punissais. Ei, ei siellä näy yhtään mitään. Jokkola, hän puhus, jos hyökkäävät vasta aamu tuimaa. En tiedä. Kylmä. Paljonko niillä tulee miehiä? En tiedä. Kyllä niitä varmaan riittää. Varmasti. Sekin nähtiin jo. Suojärvellä. Tupruttelu on kielletty. Vähän päijää. Ryssä voi se huomata. Eiköhän se meidät oo jo huomannut. Voi se niinkin olla. Minua ei kiinnosta, mitä Jaakkola sanoo. Hoidamme täällä hommamme ja mennään kotiin. Joo. Mikä tuo oli? Minä kuulen mitä. Lentokone. Ei kai se nyt perkele voi lentokone olla. Pitäisikö tarkistaa? Partio. Nukkuuko täällä kuusi? Herää! Nouse ylös! Kun sä nukut täällä? Nukun. Tai... enhän minä mitään nukkunut oo. Siellä vielä palellutat itses, kun siinä nukut. Nukut siellä teltas yhtään. En oo nukkunut, kun pyörinyt nämä asiat mielessä. Siinä. Nooran kirje. No, mitäs kotoon? Meillä on syntynyt terve tyttö. Me on nyt isä. No onneksi olkoon, kunhan vaan päästäis vielä kotiin. Ketjun ryssä tulee! Hyökkäysvaunut tulee! Jäädäänkin vielä jalkoihin. PST-tykkejä laitetaan asemiin. Eivä ne tuosta enää pääse läpi.
Mie mietin, että voisiko se kirjoittaa Metsäkankaan se, kun hän siun naapurissa sais asu. Kyllä minä voinkin. Se on minulla vähän niinku vastuuna nyt. Hyvät äiti ja isä. Poikanne Aimo Metsäkangas kaatui tänä aamuna sen maan poveen, jonka puolesta hän taisteli urheasti koskaan väsymättä. Tahdomme osoittaa nöyrimmät surunvalittelumme meidän joukkojen ja koko rykmentin puolesta, hartaasti kertoen sen, ettei isänmaa tule koskaan unhoittamaan häntä milloinkaan. Kävi miten kävi, soikoon teille, oi kallis Suomenmaa, naapurinne Laine Sulo. Meillä syntyy tyttö joukossa. Sekö on varmaa, että se on tyttö? Eikä se tässä maailmassa mikään ole ikinä varmaa. Pistikö näin sen kirjeen? Pistin. Koittavatkohan ne tästä vielä? Kaipa. Eiköhän ne tästä niin helpolla luopuisi. Sitä on niin vaikea uskoa. Vaimokin oli vasta 20. Sillä oli juuri syntynyt tyttölapsi. Kunhan ryssä pysyy linjan tuolla puolen, niin eiköhän me selvitä. Vaikka kyllä tässä kelpaisi sotimattakin olla. Lähdette tiedustelemaan tuon suon länsipuolelle ja tarkistatte, ettei ryssä ole vaihtanut asemia sekä millaista kalustoa heillä on. Selvä. Herättäkää ryhmänjohtaja Mäkelä. Lähdette välittömästi. Aamulla voi tulla tukalat paikat. Herää. Herää! Vai onko se jäätynyt siihen paikkaan? Mitä? En mie nukkunut. Pitäisi kai lähteä haistelemaan ryssien asemia. Tai jos hän siellä edes enää olt. Jaa. Veikko! Kirjoneen. Siellä syömäti pärjäät vaikka viikonkin. Koitetaan nyt vaan olla jäätymättä hengiltä. Jäähän tähän.
mitä siellä on? Ryssähän se siellä. Eiköhän me voida palata takaisin. Iivana on siellä ihan täysissä voimissa. Ryssä ajettava pois, on ryskantin komentajan käsky. Perkele eteenpäin! Selvä, herra Männikki. Sisään. Herra Lehtiluutnantti, toisen pataljoonan komentaja on pyytänyt ottamaan yhteyttä. Miksi? Kuulostaa kiireiseltä. Vai niin? Yhdistäkää toisen pataljoonan komentajalla. Tunnussana! Ryssän. Kauhu. Selvä. Herra majuri. Herra majuri. Vänrikki Jaakkola pyytää välittämään viestiä, että vastahyökkäystä ei pysty jatkamaan. Meillä ei riitä miehet siihen. Kertokaa Jaakkolalle, että vetäydytään lähtöasemiin, mutta etuvartio jätetään. Selvä. Majuri sanoi, että on vetäyttävä lähtöasemi, mutta etuvartio on jätettävä. Vai etuvartio? Syksyllä uskonut viettäväni jouluun näissä oloissa. Ei kai meistä kukaan. Minulla piti alkaa Helsingissä opinnot. Mutta isänmaa, se on nyt meidän yhteinen asia. Kaikkien yhteinen asia. Aattona pitäisi tulla paketteja koko porukalle. Jouluna vartiovuorot toimivat kuitenkin yhtä lailla kuin arkenakin. Ryssä ei katsokaas tunne joulun juhlaa. Että valmistautukaa siihen. Lapsena tapasivat sanoa, että olkaahan kiltisti.
Hyvää joulua. Pataljoonas haluttaisi, että joka porukas laulettaisi jouluvirttä, joten komentaja on tuonut pastorin meille pitämään jouluhartauden. Siistikää sitten. Mutta vartio pysyy tietysti paikallaan. Tuuhan siellä sit jo. Joo, joo. Onkohan pataljoonan komentaja itsekin siellä? Paikan päällähän myös se nähdään. Nyt on jouluaatto. On hanget korkeat mietokset, vaan joulu on meillä. On kylmät paukkuat pakkaset ja kuimat Pohjolan kuuloset, vaan joulu on meillä. Me taasen laulamme riemuiten, kun joulu on meillä. Se valtaa sielun. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Lehdessä puhuivat, että kannaksella on nyt kovat paikat, ettei niillä vain linjat pettäisi. Enköhän niekin tästä lähde. Paukotta ja granaattia raukkakolua. Ja silloin tällöin on tässä meidän kauttamme ylikkö, jolla granaatit tuottavat tuolla taaempana räjähtäneet. Oma tappari on silloin tällöin vastannut tuleen. Sieltä annetaan muutama paukku. Ja niissä on aina huomattavasti tarkempi osoite kuin tuolta naapurin rannalta ammuttavien patteristojen ammuksilla. Ne menevät sinne sun tänne ja niissä on vain harvassa tapauksessa todettavissa.
joukko-osastoon oot matkalla? Toinen pataljoona, jalkaväkirykmentti 34. Sama suunta, ollaan täydennysmiehiä. Siellä on vissiin sit miehiä mennyt. Jatkuvasti. Churchill on kehunut meitä ratiossa. Mitähän sekin sit tarkoittaa? Nyt ollaankin pojat kollaalla. Tätä paikkaa ei sitten ryssälle anneta. Menkääs ilmoittautumaan. Kuulkaas pojat, olisi välissä hyviäkin uutisia. Helmikuun puolivälin tienoilla jalkaväkirykmentti 69 ottaa rintaman vastuun ja pääsemme meidän ansaittuun lepoon, johon tässä on tapeltukin. Jaa niin, postiakin tuli. Eiköhän siellä olisi jokaiselle jotain. Vanikka. Laine! Laine! Otatko pullo valmiiksi? Ja Jaatinen, tuhotaan tuo vaunu. Miksi PST ei mehdä ammuttua? Kun olisi jotain mitä ampua. Heitätte pullon vaunun perälle moottorin päälle, niin se on sitten siinä. Eikö tasapanos olisi varmempi? Otetaan pankki. Jaatinen, ota konepistooli. Menkää. Mennään. Liikettä! Eteenpäin. Tutkikaa se taskut, ettei se piilottele mitään. Peltonen, Iivona sai osumaan tuossa rytäkässä. Mitä miehet? Pataljoonan komentaja kaatui. Löysin sen mäeltä. Ei siinä ollut enää mitään tehtävissä. Joku se on selvint, kuka hänen tilailleensa tulee. Jaa, Kalle oli tuttu mies minulle. Jo klopista asti. Isän kavereita. Kunnia mies loppuun asti.
kyllä te ootte. Mitä? Karjuja. Kollaan karjuja. Niin. Juutilainen haluaa tehdä kerralla selväksi, ettei tämä ole mitään leikkiä. Luutnantti Kiviranta. Henrikki Jaakkola. Näitä asemia ei sitten ryssälle anneta, vaikka mikä olisi. Muistakaa se, että Kollaa kestää. Menikö teiltä paljonkin poikia? Kaikki, ketkä jäljellä on tässä. Sen vuoro. Kyllä mie tää hoija. Antaa poikien nukkuu vielä. Nuoret miehet tarvii enemmän unta kuin mie. Anna hoppaa. Kovin on kaikki väsyksissään. Kunhan sen verran saatais levättyä, ettei asemiin nukahdeta. Kyllä Tauno on vainaa.
Kyllä kaikki on. Ihan lopussa. Ei oo pienintäkään leipää eikä lämpimästä ruuasta tietoa. Pitäis saada uusia miehiä linjaa. Kaikki vanhat on kaatuneet. Ei tämä linja kestä enää kauaa. Se on vaan ajasta kiinni. Ja aika alkaa olemaan tosissaan lopussa. Tunnussana! Iskuryhmä karjuu. Mikä mies? Sotamies Kuusinen. Tuo viestiä etulinjaa. Sota on ohi. Rauha alkaa huomenna. Kello on 11 reikäleipää. Että tiedoksi vaan teillekin. Päästään kotiin. Suomen Yleisradio. Nyt saamme kuulla ulkoasiainministeri Väinö Tannerin puhuvan. Arvoisat kuulijat, ennen kuin
siirryn varsinaiseen puheeseen, pyydän antaa uutisluontoisena tiedonannon Moskovassa käytyjen rauhanneuvottelujen tuloksesta. Tämän pöytäkirjan mukaisesti kumpikin sopimuspuoli lopettaa sotatoimet tänään maaliskuun 13. päivänä kello 11 Suomen aikaa. Rauha on siis maahan palannut. Mutta minkälainen rauha? Tämän jälkeen joutuu maamme jatkamaan elämäänsä silvottuna. Sen vanhat rajat on siirretty. Elintärkeitä alueita joudutaan luovuttamaan. Muun muassa tärkeitä teollisuus- ja maanviljelysalueita. Luovutetuilla alueilla asunut väestö joutuu hakemaan itselleen uusia asuinsijoja. Vastaiset puolustusmahdollisuudet heikkenevät. Kuitenkin on rauha hallituksen mielestä parempi kuin epävarman sodan jatkaminen. Rauhan palattua siirrytään säännöllisempään elämään, mikäli kun parhaillaan käytävän suurkota annettavaksi. Läksin kulkemaan, kuin niin iloista ja huoletonna vain. Jouduin Karjalaan, kuinka sattuikaan, lemmen piston sydämeni sain. Hei Karjalasta heilin minä löysin heilin pienen heppäisen. Hän kohta minut sitoi lemmen köysin, sitoi hurmaan iäisen. Tunne outo rinnassani on kuin paino povellani, ja kuitenkin niin onnellinen on. Hei Karjalasta, hei! Löysin heilin pienherttaisen. Hän kohta... Hei! Nythän minä muistakin. Viime lokakuuta Olavi Kiuru, JR3, vaan kovat oli ehdot rauha ja kotiin menty, kun Kollaa kesti loppuun asti. Mutta millä hinnalla?
valmistoiden lie kaikki mieljellä on. Siel lepää nyt sankarit Suomussalmen, Summan raatteen ja Kollan joen. Vaanpa paksi maaksi he Suomen meloi, on muistossa kumpujen yö. Ei unhoittua muistot nuo talviset voi, ei poikaimme sankarityö. Ei unhoittua muistot nuo talviset voi, ei poikaimme sankarityö.